Mites menestys? Menestyminen ringissä kontra menestyminen siviilissä. Miten sä sitä ajattelet? Mun mielestä tällä hetkellä on paljon tärkeämpää se sisäinen menestys kuin ulkoinen menestys. Koska tavallaan se ulkoinen menestys ei tuo sulle sisäistä menestystä. Mm-hmm. Et niinku tavallaan just semmoista rauhaa ja niinku siin sisimpää. Et mä en halua enää olla semmoisessa puskemisen voimassa, missä mä vaan suoritan ja suoritan. Ja vaan se ulkoinen menestys on mun päämäärä. Kun mitä me saavutetaan sillä pelkällä ulkoisella menestyksellä? Niin. Sä voit saavuttaa sillä esimerkiksi mitalin. Siinä on sulle kultaa. Mutta onhan toi hiton pinnallista. No on. Että mitä mä teen tällä, jos mä itse romutun siinä? Tai niinku menetän tavallaan mielenrauhan ja terveyden. Niin mitä mä teen tällä siinä kohtaa? Urheilu on itse asiassa aika pinnallista. Siis tosi pinnallista. Niin. Mut silti sitä, niinku, sitä kyllä ihannoidaan tosi paljon ja semmoinen inhimillisyys. Unohdetaan, että urheilijat on vaan koneita. Kun oikeasti me ollaan myös niinku ihmisiä. Onko sulla kaksi identiteettiä vai onko se sama ellu kuin kehässä ja siviilissä? Se on sama. Mut nyt mulla on niinku tosi, mun täytyy erottaa ne, tai siis on täytynyt mun mielenterveyden takia, koska mä otan sen niin raskaasti tavallaan. Silloin se menee kaikki tappiot ja tämmöiset epäonnistumiset tulee niinku sulle sieluun, niin vaikka sille ei mitään tekemistä sen tavallaan sun oman identiteetin kanssa. Urheilu on antanut ihan valtavan pohjan niinku sille kasvuun ihmisenä. Nimittäin mä luulen kyllä, että saattaa olla, että nyrkkeily on vielä lajina sellainen, joka itse asiassa jalostaa ihmistä vielä enemmän. Se on totta, koska tässä on kuitenkin semmoinen tietynlainen nöyryys tarvii olla koko ajan läsnä, koska nyrkkeilystä ei ikin tiedä tavallaan, se voi olla yhdestä lyönnistä kiinni. Kuinka lähellä sä olit lopettaa? Mä oon miettinyt paljon, että onko tämä kaikki niin kuin tämän kaiken arvosta, kun fyysiset voimavarat loppuu, mä joudun kaiken ottaa sieltä psyykkeen puolelta. Ja tavallaan se on mun mielestä myös aika tapu, että ei saisi niinku urheilijan ajatella semmoista tai ainakaan sanoa sitä ääneen. Mutta mun mielestä niitä jokaisen urheilijan pitäisi miettiä, koska tavallaan siinä kohtaa se on valinta, kun sä päätät jatkaa. Niin silloin sä et voi uhriutua ja olla silleen, että kun mulla on ollut tämmöistä ja näin huonoa ja näin rankkaa. Mutta sä oot itse valinnut sen, eli se on sun valinta. Mutta mä tiesin, että mä en tuu vielä lopettaa. Mulla on vaan, mun sisimmässä on se, että mulla on vielä joku kortti katsomatta ja kääntämättä. Että mun aika ei ole vielä lopettaa. Ja se oli tavallaan se, mihin mä tartuin. Ja se riitti mulla motivaatioksi jatkaa.